Tervetuloa YO-infoon. Taas on tullut aika antaa käytännön ohjeita syksyn ylioppilaskirjoituksiin osallistuville ja nimenomaan täällä meillä Vaasan Lyseon lukiossa kirjoittaville. Seuraavan vajan vartin aikana saat tietoa muun muassa koepäivistä, koesaleista, kokeeseen saapumisesta, mukaan otettavista pakollisista varusteista ja vastaavasti myös kokeessa kielletyistä laitteista, koepäivän kulusta ja kokeeseen valmistautumisesta. Lopussa on vielä tietoa syksyllä valmistuvien aikataulusta. Muistathan, että ylioppilaskoe on myös kypsyyskoe. Kokeillaan itsensä tulee olla selvillä kaikista YTL:n ja oman lukion antamista ohjeista ja määräyksistä, ja hänen tulee noudattaa niitä. Syksyn ylioppilastutkinto alkaa maanantaina 15.9. äidinkielen ja kirjallisuuden lukutaidon kokeella. Keskiviikkona 17.9. on ensimmäinen reaalipäivän koe, jolloin kirjoitetaan psykologia, filosofia, historia, fysiikka ja biologia. Perjantaina 19.9. kirjoitetaan vieraan kielen pitkän oppimäärän koe. Se tarkoittaa meidän lukiossa tällä kertaa pelkästään englannin kielen kokeita. Maanantaina 22.9. on vuorossa toinen kotimainen kieli eli ruotsi, jolloin kirjoitetaan sekä pitkän että keskipitkän oppimäärän kokeet. Tiistaina 23.9. on toinen reaalin päivä, jolloin vuorossa ovat uskonto, elämänkatsomustieto, yhteiskuntaoppi, kemia, maantiede ja terveystieto. Torstaina 25.9. kirjoitetaan pitkä ja lyhyt matematiikka ja perjantaina 26.9. on vuorossa äidinkielen ja kirjallisuuden kirjoitustaidon koe sekä suomi toisena kielenä koe. Tämän syksyn koerupeaman päättää vieraan kielen lyhyen oppimäärän koe maanantaina 29.9., jolloin kirjoitetaan muun muassa saksaa, ranskaa, espanjaa, italiaa ja venäjää. Jotta voit osallistua syksyn ylioppilaskirjoituksiin, sinulla täytyy kirjoitusaineiden pakollisten opintojaksojen olla suoritettuna viimeistään torstaina 11.9. Jos sinulta puuttuu tämän jälkeen jonkin kirjoitusaineen pakollinen opintojakso, et voi osallistua kyseiseen aineen ylioppilaskokeeseen tällä syksyn tutkintokerralla. Jos sinulla on osallistumisoikeudesta kysyttävää, ole pikimmiten yhteydessä Tiina Kankkoseen. Syksyn ylioppilaskokeet mahdutaan kirjoittamaan kaikki täällä meillä omalla kampuksella. Koesaleja on 4. V-liikuntasali, V-juhlasali, V-aula ja K-juhlasali. Tämän lisäksi meillä on vielä 2 pienryhmätilaa YTL:n erityisjärjestelypäätöksen pienryhmätilasta saaneille. Tieto siitä, missä koesalissa mikäkin koe kirjoitetaan, tulee Vilman tiedotteisiin ja koulun kotisivuille kutakin koetta edeltävänä päivänä kello 13 jälkeen. Kaikki saman oppiaineen kokeet ovat yleensä samassa salissa. Jos kaikki oppiaineen kirjoittajat eivät mahdu yhteen saliin, koko nimen sijasta koesali osoitetaan sukunimen alkukirjainten mukaan. Varmista paikkasi listasta jokaista koepäivää varten erikseen. Erityisjärjestelypäätöksen 2 tunnin lisäajasta saaneet ovat kaikki aina yhdessä salissa. Sali on kerrottu listassa erikseen. Jos päätät jostain syystä olla osallistumatta johonkin kokeeseen, ilmoita hyvissä ajoin etukäteen sähköpostitse kanslian osoitteeseen, että et ole tulossa. Jos olet ilmoittautunut tutkintoon ja sinulla on osallistumisoikeus, kokeesta pois jääminen tulkitaan käytetyksi yrityskerraksi. Voit tehdä lautakunnalle hakemuksen ilmoittautumisen mitätöinnistä, jos kokeesta pois jäämiseen on erityisen painava syy. Hakemuksen liitteeksi tarvitaan lääkärintodistus tai jonkun muun asiantuntijan lausunto. Hakemus on tehtävä 2 viikon kuluessa koepäivästä. Ole siis pikaisesti yhteydessä Tiina Kankkoseen, niin saat lisäohjeita. Huomaathan, että ilmoittautumisen mitätöinti ei pidennä ylioppilastutkinnon suorittamisaikaa. Ja korottajille huomio, tutkintomaksut täytyy joka tapauksessa maksaa, vaikkei osallistuisikaan kokeeseen. Seuraavassa käydään hieman läpi koepäivän kulkua, sen aikatauluja ja ohjeita. Saavu ajoissa kokeeseen koepäivän aamuna. Koepaikalla tulee olla viimeistään kello 8. Jätä kaikki ulkovaatteet, reput, laukut, läppäri- ja kuulokekoutelot ynnä muut
koesalin ulkopuolelle. Seuraa valvojien antamia ohjeita. Älä ota mukaan mitään arvotavaroita, sillä koulu ei vastaa niistä. Ota koesaliin mukaan vain tarvittavat laitteet, eväät, kynä ja kuvallinen henkilötodistus. Ei mitään muuta. Älä ota saliin myöskään rannekelloa. Salissa on useampi kello, joita avulla voit seurata ajankulkua. Jos sinulla on lääkinnällisiä laitteita, kuten verensokerimittari tai insuliinikynä, joita tarvitset kokeen aikana, ole etukäteen yhteydessä Tiina Kankkoseen lisäohjeiden saamiseksi. Huomioithan muut kokeeseen tulijat ja vältä voimakkaiden hajusteiden käyttöä. Koesaliin ei saa viedä mitään ylimääräisiä tavaroita, eikä varsinkaan puhelinta, älykelloa, älylaseja eikä mitään muitakaan älylaitteita, eikä langattomia Bluetooth-ominaisuudella varustettuja laitteita. Tällaisen kielletyn laitteen koesaliin vieminen katsotaan vilpin yritykseksi. Ja vilpistä tai tutkintojärjestyksen rikkomisesta seuraa, että kaikki kokeesi hylätään tällä kyseisellä syksyn tutkintokerralla, etkä mahdollisesti saa ilmoittautua myöskään seuraavalle eli kevään tutkintokerralle. Jätä siis puhelin ja muut kielletyt laitteet suosiolla kotiin, autoon tai lokerikkoosi. Ota evääsi esille ja asettele ne aputuolille niin, että valvoja pystyy tarkistamaan ne koskematta niihin. Eväissä ei saa olla minkäänlaisia käärepapereita. Evät on hyvä laittaa läpinäkyvään pakasteen rasiaan. Kokeillessa ei saa tuoda saliin myöskään omia nenäliinoja eikä mitään muitakaan papereita. Ja huomatkaa, että tietokoneeseen ei saa olla teipattuna tekstiä sisältäviä tarroja. Ja sitten kielletyistä laitteista pakollisiin varusteisiin. Jokaisella kokelaalla on kokeessa oltava mukanaan oma kannettava tietokone, virtajohto ja langalliset kuulokkeet sekä tarvittaessa langallinen hiiri. Koulun varakoneen tai muun varalaitteen, kuulokkeet tai hiiren saa lainaksi vain siinä tapauksessa, että oma laite rikkoutuu kokeen aikana tai kone on huollossa. Etenkin korottajille muistutukseksi, että ylioppilaskokeessa käytetään langallista verkkoyhteyttä koetilan palvelimeen, joten koneessasi on oltava portti verkkojohdolle, tai jos sellaista ei ole, sinun on itse hankittava nettiadapteri. Sama koskee myös USB-hubia ja äänikorttia. Niitä ei voi lainata koululta. Jos sinulla on koululta saatu tietokone ja kuulokkeet, sinun ei tarvitse huolehtia näistä asioista. Korottajille muistutukseksi sekin, että matematiikan, fysiikan, kemian ja maantieteen kokeissa ei saa enää käyttää apuvälineinä erillisiä laskimia eikä erillisiä taulukkokirjoja. Kaikki tarvittava löytyy koeympäristöstä. Kokelaan tulee hallita niin koneen käynnistäminen USB-muistilta kuin koeympäristössä olevat ohjelmatkin. Niiden käyttöön ei voi kokeen aikana saada valvojilta apua. Huomioithan korottajaa, että jos olet ostanut uuden koneen ja haluat testata koneen käynnistystä USB-muistilta ennen koetta, ole hyvissä ajoin yhteydessä Tiina Kankkoseen, niin voimme sopia ajan, milloin tulet testaamaan sitä omaa koneen käynnistämistä. Niin kuin aikaisemmin sanoin, tiedon koesalista saat edellisenä päivänä Vilman tiedotteesta tai koulun kotisivuilta, mutta tiedon omasta istumapaikasta siellä koesalista saat siellä koesalin ulkopuolelle seinään kiinnitetystä listasta, joka on nähtävillä siellä aamulla ennen koetta. Istumapaikat on numeroitu järjestyksessä. Kun tulet sinne saliin, mene suoraan sinne omalle istumapaikallesi ja vie tavarat sinne. Istumapaikallasi on valmiina kokelaskortti, kokelaan USB-tikku ja suttupaperia. Älä tee siihen suttupaperiin mitään merkintöjä ennen kokeen alkamista. Sen sijaan allekirjoita kokelaskortti. Laita kuvallinen henkilötodistuksesi, se voi olla passi, ajokortti, kuvallinen Kela-kortti tai henkilökortti. Laita se valmiiksi siihen pöydälle henkilöllisyyden tarkistamista ja avainlukujen antamista varten. Valvojat ohjeistaa siinä koetilaisuuden alussa kokeen kulkua ja kokeessa poistumista paljon tarkemmin. Kun tulet siellä koesalissa omalle paikallesi, käynnistä saman tien se USB-muistilta se oma koneesi. Kytke koneeseen verkkojohto ja kiinnitä myös virtajohto. Tee kuulokkeilla äänitesti. Huolehditaan siitä, että valitset koejärjestelmässä sen kokeen, johon olet ilmoittautunut. Jos et ole varma, niin tarkista asia vielä valvojalta.
Valitse myös oikea kieliversio kokeesta, eli meillä on aina suomenkielinen koe. Jos huomaat valinneesi väärän kokeen, ilmoita siitä välittömästi valvojalle, äläkä tee kokeeseen mitään merkintöjä. Huomaathan, että jos teet ja palautat väärän kokeen, eli kokeen, johon et ole ilmoittautunut, koesuorituksesi keskeytetään ja hylätään, ja keskeytynyttä koetta ei voi kompensoida. Seuraavaksi lyhyesti turvallisuusohjeista kokeissa. Valvoja osoittaa aina ennen kunkin koetilaisuuden alkua hätäpoistumistiet kyseisestä koesalista sekä kertoo lyhyesti toimintaohjeet hätä- ja ongelmatilanteiden varalle. Jos kokeessa sattuu jotain, sinun on ehdottomasti noudatettava valvojien ohjeita. Tulethan kokeeseen vain terveenä. Jos sairastut kokeessa, ilmoita siitä heti valvojalle. Pese ja tarvittaessa desinfioi käteesi WC:ssä käydessäsi, niin eivät pöpöt ainakaan koetilaisuuden aikana pääse leviämään. Jos sinulla on sairauden tai vamman takia erityisiä tarpeita järjestelyjen suhteen, ole etukäteen yhteydessä Tiina Kankkoseen. Loppuun sitten muutamia arkisia äidillisiä valmistautumisohjeita. Ota kokeeseen mukaan eväästä sekä syötävää että juotavaa. Kokeesta saa lähteä aikaisintaan kello 12 ja 4 tunnissa ehtii tulla jo vähän nälkä. Ajatuskin kulkee paremmin, kun pitää välillä vähän evästaukoja. Pukeudu kokeeseen rennosti. Koesalissa voi olla joko liian kuuma tai liian kylmä. Varaudu molempiin pukeutumalla niin, että voit tarvittaessa pukea lisää vaatetta päälle tai voit vähentää vaatetta, jos tulee liian hiki. Äläkä turhaan stressaa, osaatko toimia kokeessa oikein. Valvojat ohjeistavat käytännön asioista, esimerkiksi WC-käynneistä vielä aamulla ennen kokeen alkua. Yritä nukkua hyvin ja ottaa rennosti ennen koetta. Luota itseesi. Osaat kyllä. Sitten vielä syksyllä valmistuvien aikatauluista. Jos haluat saada YO-todistuksen syksyn lakkiaisjuhlassa 5.12., koko lukion oppimäärän tulee olla suoritettuna viimeistään perjantaina 31.10. Viimeinen uusintakoen mahdollisuus puuttuville opintojaksoille on keskiviikkona 8.10. Siihen ilmoittaudutaan viimeistään keskiviikkona 1.10. mennessä. Syksyn YO-kokeiden tulokset ja koesuoritukset ovat nähtävissä Oma opintopolku-palvelussa perjantaina 14.11. kello 9 alkaen. Eipä sitten muuta kuin oikein paljon onnea ja menestystä syksyn ylioppilaskirjoituksiin ihan jokaiselle teistä. Nähdään kirjoituksissa. Hei hei!